oikein kesäiset terveiset Minkiön asemalta. Ollaan ihan tässä keskellä ratapihaa ja juna-asemaa. Tuolla takana näkyy itse asemarakennus ja vaunut, jotka lähtee huomenna sitten höyryveturin vetämänä. Ensin kohti Jokioista, sitten kohti Humppilaa. Eli täällä on kesäkauden avajaiset vihdoin. Yhdestä suunnasta kuuluu ruohonleikkuri ääni, toisesta suunnasta moottorisahan ääni. Mutta näiden vaunujen kyytissä pääsee huomenna sitten höyryveturin vetämälle kapearaiden radalle. Tää on yksi harvoja kapearaiteisia rataosuuksia, mitä Suomessa on jäljellä, jos ei jopa ainoa. Tää raideväli on niinkin pieni kuin 750 milliä, eli about puolet siitä, mitä nykyisillä moderneilla rautateillä Suomessa on. Et tänään täällä ei kuule junia, niin tässä uskaltaa vielä kävellä, mutta huomenna pitää sitten olla jo tarkkana, koska tässä alkaa liikenne aamulla 10. Sitten aseman yhteydessä täällä on kapearaiden museoksi kutsuttu halli. Eli täällä on säilyttynä aikamoinen määrä nimenomaan kapearaiteisille kiskoille tehtyjä vetureita, jokunen vaunu myös. Mennään katsomaan näitä vähän tarkemmin. Hallista löytyy aikamoinen kokoelma erilaisia vetureita. Kaikkia niitä yhdistää se, että niissä on tavallista kapeampi raideleveys, useimmissa 750 milliä, mutta sitten muun muassa tässä Kraussin veturissa, joka on Honkataipaleen kuivakanavalla ollut ikänsä, niin tässä on sitten tasan 1 metri. Ja tähän Kraussiin liittyy mulla henkilökohtaisesti semmonen pikkujuttu, että tää on tosiaan ollut Mäntyharjun Honkataipaleella ajamassa tukkeja järvestä toiseen. Ja mun isän isä on asunut siellä paikallisten, olisikohan ne ollut työnjohtajien adoptiolapsena 1910- ja 20-luvulla. Mikä oli yksi niistä syistä, miksi mä halusin tulla katsomaan nimenomaan tätä veturia. Ja kuten kuvasta näkyy, niin tätä ei säilytetä kiskoilla, vaan tää on laitettu suoraan tuohon lattiavalun päälle. Ja tässä on tehty silleen, että sitten tää koko halli on laajennettu tän veturin ympärille, ja niin kuin näkyy, niin savupiippu jää tonne kattopalkkien väliin. Muita huomionarvoisia löytöjä täältä on ainakin tää portteri. Tää on rakennettu 1901 ja tää on Suomen vanhin edelleen käyttökuntoinen höyryveturi. Henkilökunta kertoi mulle, että tää on sen verran köykäinen, että tällä ei ihan hirveän suuria kuormia vedetä. Niin kuin kuvasta näkyy, niin se on kevyempi kuin pussi tyhjänä. Ja tää amerikkalaismallinen heiluva soittokello on pikkusen erikoinen. Näitä on tuolla Minkiöllä 2 kappaletta, toinen on asemakellona ja toinen on sitten tässä portterissa kiinni. Sitten tässä on tämmönen erikoisuus kuin säiliöveturi. Tarkoittaa sitä, että siinä ei ole ollenkaan tulipesää, vaan siihen laitetaan höyryä sisälle tuosta etupäässä olevasta venttiilistä. Ja sitten se käyttää sitä niin kauan kun painetta riittää. Ja sen jälkeen se pitää ladata uudestaan, että se pääsee taas liikkeelle. Ja tää on ollut sahoilla ja muilla palovaarallisilla alueilla älyttömän käyttökelpoinen, kun tästä ei lähde kipinöitä, jotka vois sitten sytyttää tulipaloa. Tän säiliöveturin suurin ongelma Minkiöllä on se, että se tarttisi ison ulkoisen höyrykattilan, jollaista sieltä ei löydy, niin sitä ei sitten ihan kauheasti ole sen takia käytetty. Höyryvetureiden lisäksi löytyy sitten sähköveturia. Tää kyseinen yksilö on ollut Kyröskosken tehtaalla puunkuljetushommissa. Se olisi periaatteessa ajokuntoinen, mutta
sähkölinjojen vetäminen kiskojen päälle olisi niin valtava urakka, että siihen ei ole vielä ainakaan alettu. Sitten on vielä ajokuntoisena ainakin tämmönen dieselveturi. Tää on ollut Nokian tehtailla niin kuin logosta voi päätellä. Ja tää on minkiön tärkein vaihtoveturi. Tää on helppo ottaa käyttöön, kun tätä ei tarvi esilämmittää toisin kuin höyryveturia. Tää on alun perin ollut 600 millin raideleveydellä, mutta sitten kunnostuksen yhteydessä tästä on tehty 750 milliselle sopiva. Niin tää sitten kulkee näillä samoilla kiskoilla. Siellä oli tosiaan monenlaista kalustoa. Ja sitten täällä on numero 5, eli sohvi. Ja sohvi lähtee huomenna sitten ajoon. Sohvi eli HKR5 on ensimmäinen itsenäisessä Suomessa valmistunut höyryveturi. Ja se on Tampellan tekemä. Se on ollut museokäytössä jo yli 50 vuotta. Ja tässä sitä nyt sitten esilämmitetään huomista lähtöä varten. Höyryveturissahan on valtava määrä vettä siellä säiliössä ja ennen kuin se on saatu riittävän kuumaksi, että se jaksaa kehittää höyryä, niin se tarvii pitkän esilämmitysajan. Sohvilla se on noin 12 tuntia. Tän numero 5 lisäksi on jäljellä vielä numero 3, joka on Karkkilan kaupungintalolla näytillä. 4 on romutettu jo vuosikymmeniä sitten. Veturin lisäksi tarvitaan sitten tietysti myös vaunuja, joita on tässä 6 kappaletta lähtövalmiudessa huomista varten. Ja näistä tämä takimmainen täällä on JR11, joka on niinkin vanha kuin vuodelta 1898. Ja se on konduktöörivaunu. Sitten sen etupuolella niin täällä on 2- ja 3-luokan vaunuja. Minimissään näissä ei ole edes seiniä kokonaan, vaan enemmän tai vähemmän ulkoilmassa matkustetaan. Saa nähdä millainen keli tulee huomenna, että tarkeneeko tässä. Seuraava aamu saapui sitten hyvin sateisena. Vettä on luvattu koko päiväksi. Mut ihan me tässä ei haitata. Sitä varten meillä on naulakossa sadetakki. Napataan se päälle ja lähdetään kattelemaan, että mitä sieltä löytyy. Ja joitain hetkiä myöhemmin liput on taskussa. Ei ollut paha hintainen, tällä saa ajaa ees taas koko radan päästä päähän ja takaisin. Vaunu on tämmönen varsin yksinkertainen, mutta jos jotain, niin täällä on lämmitys. Kunnon puukäyttöinen kamiini. Nyt vaan otellaan lähtöä.
Matkaan päästiin pikkusen aikataulusta myöhässä. Liputkin tuli matkalla leimattua. Ja eipä aikaakaan, kun oltiin jo Humppilassa. Humppilan pääteasemalla tehtiin sitten tämmönen temppu, että veturi ajettiin sivuraidetta pitkin junan toiseen päähän ja kiinnitettiin siihen keulastaan sitten kiinni. Veturin kuljettaja sitä sanoi, että tää kulkee ihan yhtä hyvin eteen ja taaksekin päin, niin tää on selkein tapa kääntää juna. Ja kuten kuvasta näkyy, niin näiden vanhojen veturien kanssa tarvii aina välillä tommosia hienosäätötyökaluja. Äkkiä se oli siinä kiinni ja sitten päästiin jatkamaan matkaa takaisin sinne, mistä tultiin. Asemien lisäksi matkan varrella on sitten muutama tämmönen seisake. Näiltäkin pääsee kyytiin, kun vaan pysäyttää junan ajoissa. Kyytiin pyrkijöitä ei tällä kertaa ollut, joten Minkiölle palattiin jo aikataulussa sitten. Varttia myöhemmin kello soi taas ja matkaa jatkettiin kohti Jokioista. Tässä Minkiön aseman vieressä oli sitten koko radan ainoa puomeilla varustettu tasoristeys. Kaikki muut oli ihan vaan vartioimattomia ja hälytyslaitteettomia. Minuuttia myöhemmin saavuttiin Jokioisille ja siellä tehtiin sama temppu kuin Humppilassa, eli veturi vaihdettiin junan päästä toiseen. Samassa yhteydessä tankattiin sitten veturi täyteen vettä. Sitä aikamoinen määrä menee tuossa päivän aikana, kun muutama 10 kilometriäkin rataa ees taas ajelta. Tankkauksen jälkeen sitten siirrettiin veturi tuohon junan etupuolelle, laitettiin vaunuihin kiinni ja niistä taas lähdettiin sitten kohti Minkiön asemaa. Päivän aikana juna vierailee Humppilassa 3 ja Jokioisissa 2 ja viimeinen kyyti saapuu Minkiölle takaisin iltapäivällä 3:45 aikaa. Kesä-heinäkuussa liikennöidään sunnuntaisin, elokuun ajan sitten lauantaisin. Tarkemmat aikataulut löytyy Jokioisten museorautatien kotisivuilta. Laitan linkin tonne videon kuvaukseen. Sadesäästä huolimatta oli hirveän hyvä reissu. Ihmiset oli tosi ystävällisiä ja avuliaita kauttaaltaan ja tunnelmaan oli panostettu. Suosittelen ehdottomasti käymään, jos vanhat junat yhtään kiinnostaa.